Laadukkaita sukkiahan meillä on tavoitteena toimittaa. Mielestämme on onnistuttu oikein hyvin. Palaute on ollut positiivinen. Se on sellainen sukka, mitä ei jalassa ollessa huomaa. Ei tiedä, että on sukat jalassa. Niiden kanssa on miellyttävä kulkea vaikka minkälaisessa jalkineessa. Meidän sukkamallisto ja uutuudet testataan aina henkilökunnan ja laboratorio-olosuhteissa. Saattaa kestää 2 vuotta ennen kuin löydetään se oikea kaikkien jalkaa miellyttävä sukka. Kaiken näköisessä kengässä ja saappaassa ja kalossissa koitetaan kulkea joka sukalla ennen kuin ne tulee meille yleisesti myyntiin. Jos haluatte semmoisen sukkakansion jokaiselle, niin se onnistuu ja ne tulee täältä ihan päivässä. Selvä homma, niin me pannaan kansiot tuleen teille ja toivottelen sulle vaan hyvää myyntionnea. Pojat hei, sukkakansiot tuli, tulkaas tänne! Siellä on mallisukat siellä kansion välissä ja esitteestä löytyy ne hinnat ja tarkemmat tiedot. Viette ne kansiot kotiin ja te itse tai sitten vanhemmat myy niitä tutuille, työkavereille, naapurille, sukulaisille. Ja sitten 2 viikon päästä tuotte ne mulle ja tilauslista myös sitten, missä on ne kaikki tilaukset. Et ihan samalla tavalla kuin silloin viimeksikin. Okei pojat, muistatteko mihin nämä sukkarahat sitten käytetään? Mitäs me tehdään siellä? Näiden sukkien myynti on ollut tosi helppoa. Joka paikasta tulee palautetta, että nämä on laadukkaita sukkia. Meilläkin on 5-henkinen perhe, niin jo omaan käyttöönkin on aika paljon sukkia ja lapset on kovia urheileja ja harrastaa, niin sukkia kyllä kuluu. Hyväksuu! Ja semmoinen 2-3 viikkoa on hyvä aika niitä tilauksia kerätä. Ja sitten kun te olette saanut sukat myytyä ihmisille, otettua tilaukset niiltä, niin lähetätte meille kansiot takaisin. Kun ne tänne meille ne kansiot ja tilauslomakkeet saapuu, niin 2 viikkoa maksimissaan niin sukat on teillä. Kiitos, hei hei! Terve! Tässä näitä taas lähtis Joensuuhun ja Helsinkiin ja mihinkä näitä nyt menee. Kun myytiin niitä sukkia, niin nyt on posti tuonut ne nyt sitten tänne koululle, niin ennen kuin lähdette koulusta pois, niin jaetaan ne paketit kaikille. Tässä on Lassin paketti on ensimmäisenä. No niin, Lassi on myynyt näin paljon sukkia. Ja täällä on se lista, minkä sä olet äidin ja isän kanssa täyttänyt, kun sä olet myynyt. Ne tulee valmiiksi pakattuina, että niissä on nimet ja ne tulee koululle, eli ei sen helpommin oikeastaan voisi se jakelu sitten tapahtua. Saatiinkin aika hyvät rahat kyllä tänä vuonna, kun te olette näin paljon myynyt näitä sukkia. Siis 931 € on nyt tullut sitten koulun tilille jää rahaa. Tämä on kyllä tosi hyvä juttu ja ensi vuonna me tehdään varmasti tämä taas uudestaan, kun näin helposti saadaan rahaa parissa viikossa kerättyä. Eiks joo? Joo! Joo, niin tehdään. Henkilökunta kauttaaltaan saa joka joulu asiakkailta paljon tervehdyksiä, seinät täyteen luokan kortteja ja kiitosta yhteistyöstä. Ja se toki lämmittää koko henkilökunnan mieltä. Kiitti. Moi moi! Tämä yrityksemme esittelyvideo on tehty yhteistyössä Ikistory Oyn kanssa.